Moi vaan ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Ollaan täällä Jarin kanssa, joka on tuttu viime videolta. Tai en ole ihan nyt varma, että onko viime video vai toissa video, mutta kuitenkin Jarin kanssa oltiin Perankajoella ja Hossassa. Hossanjoella melomassa ja nyt ollaan Kemijoella. Ja tämä homma lähti siitä liikkeelle, että meillä oli vähän puhetta, että me lähdettäisiin Ivalojoelle melomaan, mutta sitten tuli vähän sellainen ton veden kanssa sellainen ongelma, että se Ivalojoen virtaama näytti niin matalalta, että me ei sitten uskallettu sinne lähteä kolistelemaan, mutta saatiin sitten vihje, että täällä olisi vähän ehkä paremmat olosuhteet keskimäärin, mutta joka tapauksessa tänne tultiin. Ja viime päivin on satanut aika paljon, että nyt ehkä olisi se Ivalojokikin onnistunut, mutta kerittiin lyömään lukkoon. Mutta Jari tuolla puuhastelee taustalla. Sanoo moikka. Tarkennetaan sinne. Mutta joka tapauksessa kerkeette näkee kyllä Jari myöhemmin tällä videolla enemmänkin, mutta tarkoitus olisi, meillä on 120 kilometriä 6 päivää. Ollaan Kemihaarassa lähtöpisteessä ja melotaan takaisin tonne paikkaan, missä oltiin viime yö, eli Savukoskella tuolla hotellissa itse asiassa. Tai itse asiassa meillä oli mökkimajoitus semmoisen hotellikupeessa, mutta sinne olisi tarkoitus torstaina päästä. Tänään on lauantai ja kalavehkeet on tällä hetkellä tai tällä kertaa mukana ja olisi kiva saada kalaa oikeastaan ensimmäistä kertaa näillä videoilla sillä ihan kunnolla, mutta tervetuloa mukaan ja muistahan pistää kanavatilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Ei ole varsinaisia koskia ollut, mutta on ollut tällaisia koko ajan tasasta virtaa ja vähän tällaisia niinku nivoja ja ollaan päästy aika vauhdilla tässä eteneet. Suunnon kello näyttää 6:30. Aika usein kun tässä melotaan keskitunti, nopeus on ollut 5:30 koko päivän aikana, eikä tässä nyt ole kauaa. Tässä on melottu itse asiassa vähän reilu tunti vasta. Mä luulen, että tosta seuraavaksi painetaan johonkin rantaa tekemään vähän lounasta ja trimmataan vähän tätä kanoottia, tai molemmat on valittanut vähän samasta asiasta, eli on vähän painoa edessä. Aika paljon matkatavaraa, niin säädetään sitä vähän enemmän tuonne taakse. Tässä on nimittäin vähän ollut semmoista ongelmaa, että kun takatuuli heittää vähän tätä perää turhan paljon, niin sitä pystyy sillä lailla korjaamaan. Se on varma Lapin viehe. Mikä se oli, mä en nähnyt. No niin, se on kyllä. Eka heitto. Siellä on ensimmäinen kala. Mikä se on? Taimenelta näyttää. Siistii. No niin. Siitä se lähtee. Hei. Näin Lapissa. Mäkin sain kala. Ihan pieni sintti, mutta se pääsi irti tuossa rannassa. Okay. Harri, pieni.
Ensimmäinen kala. Päästetään vapauteen kasvamaan. Pysähdyttiin katsoa mahdollista leiripaikkaa. En edes muista paikan nimeä, mutta täällä on ihan virallinen tämmönen. Tää on kenkään konelo. Kello alkaa olla sen verran, että tässä on pikkupoikien nukkumaan meno aika alkaa olla käsillä, mutta sen verran me vielä tässä tehdään, että me mennään tuonne joelle heittää muutama heitto virvelillä. Ei olla saatu tässä kalaa ollenkaan ja Jarilla meni virvelikin poikki tuossa aikaisemmin ja se korjettiin äsken korilla teipillä ja syötiin iltasapuskat. Ja me mennään tuonne heittää vielä muutama heitto tuonne koskeen, mutta olette varmaan siitä samaa mieltä mun kanssa, että turha tässä hampaidenpesuja ja tommosia perinteisiä retkivideojuttuja kuvata, te olette sitä nähnyt ihan riittävästi, niin jos me ei nyt tässä saada kalaa tai tapahdu jotain muuta ihmeellistä, niin kamera ei varmaan käynnisty tässä enää sitten ennen huomisaamua, mutta me nähdään huomisaamuna. Hyvää yötä!
huomenta vaan kaikille taas. Ja alkuun samat pahoittelut kuin niin monessa muussakin videossa, eli jos koskikko kohisee tuossa taustalla ja sitten surisee siellä, kohisee siellä mikrofonissakin, niin halusin nyt kuitenkin tulla tähän Joerantaan juomaan nämä aamukahvit ja fiilistelee. Minä aika viileä aamu sanoisin, että näppi tuntumalla ehkä 5 astetta ja tuntuu, että yöllä oli vähän kylmempi vielä. Et melkein, ei nyt pakkasella käytä, mutta ehkä 2 astetta saattoi olla. Mä tykkään siitä, että kesä alkaa pikkuhiljaa silleen olemaan ehtoa puolella ja tulee syksy. Mä oon silleen ehdottomasti kyllä syksy-ihmisiä ja tykkään fiilistellä syksyä ja ruskaa. Ja kun on vähän viileämmät kelit, niin se on jotenkin, ei hikoilu tai ei ole itikoita ja tälleen laittaa vaan vaatetta päälle, niin mullakin on pipo mukana tälläkin reissulla, niin ei tuu hätää sen puolesta. Tietenkin sitten siinä vaiheessa, kun alkaa vesistöt jäätymään, niin loppuu melomiset, mutta sitten keksitään taas uutta tekemistä. Ja siihen liittyen mähän viime talvena aika paljon suhasin sillä retkiautolla, retkipakulla, ja mä innostuin siitä niin paljon, että jäi silloin viime talvena vähän muut hommat vähemmälle, eli mun piti tehdä sitä sun tätä, mutta sitten jotenkin tuli sillä pakulla ajeltua. Ja paku on edelleen, omistan sen ja se on tosi kiva ja tälleen, mutta sen rooli on kyllä muuttunut mun elämässä aika paljon ja näillä videoillakin sitä myötä. Eli se on semmoinen asioiden mahdollistaja, eli mä voin lähteä sen kanssa niin kuin, ainakin vaikka pitkälle retkelle, niin sitten ei tarvi miettiä sitä ensimmäistä yötä, niin kuin buukkailla jotain mökkejä tai motellihuoneita tai muuta. Että voi nukkua sen reisun ensimmäisen yön esimerkiksi pakussa ja sitten ottaa kanootti pois katolta ja lähteä sitten eräilemään, mutta mä veikkaan vähän tämmöiset niinku puhtaasti vanlife-videot, niin saattaa olla vähän vähemmällä niinku tulevaisuudessa, mutta kyllä tulee sitä, kuitenkin sitä retkiautoakin tulee näkymään. Et jos sä oot tilannut tämän kanavan sen retkiauton takia joskus sinne viime talven aikana, niin en aio unohtaa teitä, mutta kyllähän tämä kanavan niinku kore on nämä kanootit ja kuitenkin tämä eräily, mutta musta tuntuu, että kuitenkin tietty ihmisryhmä, mihin itse kuulun, niin itsekin kuulun, niin tämä on tämmöinen kokonaisuus, mitä mä uskon, että kiinnostaa laajempaa yleisöä sitten. Ehkä nämä vähän nämä kaikkikin asiat, että välillä se tarkoittaa sitä, että innostutaan uusista asioista ja sitten vähän vanhat unohtuu pikkaseksi aikaa ja taas mennään sitten jossain vaiheessa niiden vanhojenkin kanssa, mutta nyt tuntuu vähän siltä, että nyt on semmoinen eräkausi menossa oikeastaan meikäläisellä, niin ei siinä mitään, katsotaan miten tämä aamu tästä lähtee käyntiin. Jari vielä nukkuu tuolla ja meikäläinen tuttuun tapaan tässä kahvimukin kädessä heti ensimmäisenä. Ehkä tuohon voisi puuvia laittaa, jos tiskaa nämä pannut. Niin. Joo. Mä oon aika monen videon kalastanut, enkä mä oikeastaan saanut sitä yhtä videoa lukuun ottamatta, kun mä olin
Kukkia järvellä, niin mä sain ihan oikeesti sellaisen valehtelematta ihan tällaisen niin kuin hauen. Se oli oikeesti tota, olisiko ollut jotain 7-kiloinen, niin kattokaa se video, pistän tuohon ylös linkin, mutta koitetaan nyt tällä reissullakin saada edes jotain ruokakalaa paistinpannulle, mutta ollaan itsemme kipeäksi maksettu, ostettu kalastuslupia, taskut täyteen. Niin olisi se kiva saada joskus kala. Se pyö kanootti ympäri vaan. Nyt on mörkö. Häh? Tuutko sinne virran puolelle? Mä en tiedä, voiko tässä vielä tehdä vähän aikaa yhtään mitään. Se pyörii s**ää ympyrää tässä koko ajan. Vielä en näe mitään. Nyt näkyy. Hauki. Mut oli aika pirteä. Joo, se lähti kyllä aika huolella vetää. Tää tulee haava. Mä olin kyllä ihan varma, että se on joku jalokala, kun tosta virrasta vielä tuli. Ja sit se lähti viemään noin jotenkin tolleen lohimaisesti. Toi on mahdoton ajatus kans tällä kanootilla. Lisää syytä, jos mä haluan joskus. Tauon tota rennosasemaa. Sade onneksi taukosi. Äsken sato pidemmän aikaa vettä ja syötiin lounaas tuolta. Äsken tota pysähdettiin rantaa ja nyt ollaan vähän kalasteltu. Ja ilmeisesti sää olisi vähän tästä kirkastumassa ainakin tuota ennusteen mukaan, mutta se jää nähtäväksi. Virta kuljettaa koko ajan tosi tavallaan niin kuin helppoa. Ei ole niin kauhean raskas tämä melominen täällä ja ollaan vähän väliin pysähdetty heittelee virveliin, mutta toistaiseksi ei ole sen hauen sitä lukuun ottamatta, niin ei ole vielä tärpännyt. No tuossa keskellinen oikealla puolella, niin ihan keskellä puolella tuo kivi sitten, joka jää niin tavallaan vasemmalle. Siinä näyttää, että on suht tahras kolotti, ehkä sitten niin. Oikealla puolella siinäkin on kivi. Vähän jännittää. Tultiin vesisateessa leiripaikalle ja nyt ollaan
Samperin muistomerkin lähellä on tämmöinen venepaikka ja tämmöinen epävirallinen nuotiopaikka, tai en mä tiedä vaikka olisi virallinenkin, mutta kuitenkin, niin, mutta ei ole kuitenkaan puuhuoltoa. Päätettiin pitää tämmöinen pieni päivälepo. Vettä sataa, niin kuin varmaan kuuluu mikrofoniin. Kello on vasta jotain vähän yli 5, oisko 5:30. Ja vähän pidellään sadetta tässä ja sitten jos se tästä vähän laantuisi, niin aletaan kokkailemaan ruokaa ja sillä viisiin. Mutta tota, nyt otetaan easy tässä hetki ja katsellaan sen jälkeen, miten päivä etenee. Sehän olisi huomenta vaan täältä Kemijoen varresta. Nukuin tosi hyvin, ollaan siis edelleen täällä Samperin muistomerkin tämmöisellä venelaskupaikalla ja unohdin taas illalla kertoa, että on ilta ja toivottaa hyvät työt, mutta haitanenko tuo mitään. Tänään on vähän erilainen päivä, tänään vähän pidempi päivä, 26 kilometriä on suunniteltu melottavaksi. Kylmä on tullut, syksy on selvästi tullut tänne pohjoiseen. Ehkä semmoinen 4 astetta tällä hetkellä ja lämpötilat on laskussa, huomisaamuna pitäisi olla tätä tai aamuyöstä, niin jopa pakkasta. Ja sille tietysti asettaa omat haasteensa tähän kaikkeen vesitoimintaan, kun on niin kylmä ja vesikin on kylmä. Että jos sattuisi kippaamaan kanootilla, niin sitten se on ihan silleen kuitenkin oikeanlainen vaaratilanne, joka sitten aiheuttaa sen, että pitää äkkiä päästä rantaan ja vaihtaa kuivat kamat päälle ja kenties nuotioa saada sytytettyä ja tällä. Että ei ole silleen niin kuin tavallaan leikin asia verrattuna näihin kesäretkiin. Että nyt ollaan tosi viileissä olosuhteissa ja kuitenkin silleen keskellä ei mitään. Niin täytyy olla huolellinen tuollaisten asioiden kanssa ja tälleen. Mutta Jarilla on ollut pikkasen ongelmia sen takareidikko ramppaamisen kanssa. Vähän samanlaisia ongelmia, mitä mullakin on aikaisemmin ollut, mutta katsotaan. Pärjätäänkö sen asian kanssa, mutta vettä lähdin hakemaan. Mä oon kahvin keitossa tässä ja tuttuu tapaa ja katsellaan, miten tästä päivä etenee. Joo, kyllä tätä vettä tarvii lisää. Joo, mä voin käydä hakemaan. Eihän tää nyt varsinaisesti kun meillä on, niin siis mulla ainakaan silloin ollut kylmä. Jos ei sada eikä tuule, niin sitten niin. Laitan vielä pitkät kalsaritkin tänään jalkaan. Niin että oho. Hikkeä puppaa. Oikeastaan reissu on ensimmäinen sellainen niin kuin oikea koski. Ollaanhan me nyt näitä ennenkin laskettu, mutta aina tää vähän kyllä joka kerta jännittää. Mutta näissä tilanteissa, missä on vähän helpompia koski, on hyvä harjoitella tekniikoita. Esimerkiksi just jarruttamista, mikä on meikäläisen se ongelma ollut aina.
Nyt joko tulee kala tai sitten ei. Ui, onko siellä jotain? Sehän on nätti harri, pieni harjus. No, olet vapaa. Auki. Niin, mä olin näkevinäni. Ja ihan hyvän kokonen kyllä, mutta... Haugiloinen. Oho, nyt alkoi vetää. Se oli aika hyvä kokonaan. Oletko havi itselle? No, katot. Nyt se meni veneen alle. Ai ei, tätä et sä saat täältä. Asia. Ihan kunnon körminisko. Tässähän sitä ollaan sitten. Ehkä mä sen haavin voisin tarvita. Se voi olla. Tähän vaan, että otatko itse vaan, että saa sen lentää, s***. Kysyhän nyt tällä puolella, kun mun kamera on tällä puolella. Vedettiin rantaa. Tuolla on joku hauska tommonen, en tiedä mikä betonipunkkeri se on. Se on merkitty karttaan semmoisella rinkulalla. Jos joku tietää mikä se on, niin jättäkää video, kommenttia tuota kommenttikenttään. Mutta omituisen näköinen pömpeli, mutta tultiin rantaa katsoa tuota, jos jäädään tähän seuraavaksi yöksi. Tässä pitäisi olla joku grillikatos ja oikein muuta ei ole tietoa tästä etukäteen. Kyllä, katos löytyy. Aika mukava. Sitten seuraavaksi mä menen katsoa, että onko täällä polttopuita. Mä tiedän, että Jari tietää vastauksen, mutta käydään katsoa omin silmin. On. Jäädäänkö me tänne? Mikä se on? Täältä saan.
Alkaa olemaan maanantaipäivä ehtoon puolella ja pikkuhiljaa käännytään tässä yöpuulle ja huomenna on taas uusi päivä. Ja tosiaan, jos en aikaisemmin sanonut, niin ollaan Leukkuhamarassa. Tässä on tämmöinen grillikatos ja tämmöinen veneenlaskupaikka ja sillä viisiin. Niin huomen matka jatkuu tiistaina ja sitten huomenna on action päivä. Huomenna tulee koskee toisen perään. Oikeastaan kaikki tämän koko kuusipäiväisen reissun niin kuin kosket, mitkä voidaan niin laskea silleen kunnon koskiksi, niin tulee huomisen päivän aikana. Tänään oli oikeastaan ehkä yksi koski, ykkösen koski tai yksi miinus, kun se oli nyt merkattu. Niin huomenna on muutama, ei nyt kovin pahoja pitäisi olla, mutta kuitenkin silleen, että saa ihan keskittyä ja pistää kypärän päähän ja näin poispäin. Niin tulee peräkanaa tuossa vaikka kuinka paljon ja sillä lailla, mutta meikäläinen pistää tästä unta kuulaa ja lähden tuonne telttaan nukkumaan ja me nähdään taas tuttuun tapaan huomenna aamupalalla. Hyvää yötä. Huomenta vaan kaikille ja kello on 8. Heräsin tuossa puoli tuntia sitten ja kävin hakemaan vettä ja laittelin vähän aamupalakeittiöä tässä kuntoon ja Jari nukkuu vielä tai en tiedä nukkuuko, mutta on vielä tuo teltassa. Sen takia mä tässä puhun aika hiljaa. On tiistai-päivä, retken kolmanneksi viimeisen päivä. Ja nyt alkaa vähän sille haasteellisemmat ajat, että nyt ollaan tultu tähän mennessä vähän niin kuin, aika lepposaa tahtia, ei ollut koskia. Ja sitten virtaa kuljettanut tässä joen alkuvaiheessa kivasti, että pienelläkin melomisella ollaan saatu pidettyä jopa semmoista 7 kilometrin tuntinopeutta, joka on melomisessa aika hyvä vauhti. Niin nyt todennäköisesti tahti hidastuu. Ensinnäkin sen takia, että joki alkaa levenemään. Ehkä se virtauskin siinä sitten vähän pikkuhiljaa hiipuu, mutta toisaalta alkaa koskiosuudet ja pidemmät päivämatkat ylipäätään. Niin tänään muistaakseni 21 kilometriä, huomenna 26 kilometriä. Se ei kuulosta paljolta, eikä se olekaan paljon, mutta siellä on kuitenkin koskia. Tämä varsinkin tänään edessä aika paljon. Ja luokitusten mukaan semmoista 1+, että ei ole edes kakkosluokan koskia, mutta sitten ne luokitukset on tehty matalammalla vedellä, että se on vähän vielä hämärän peitossa, että onko ne sitten siitä niin kuin, nyt vähän korkeammalla vedellä, niin vaikeampia vai helpompia. Saattaa olla sitten ehkä helpompiakin, mutta kuitenkin kyllä mä aina kunnioitan ja pistän kypärän päähän, kun puhutaan koskesta, jossa on jonkunnäköinen koskiluokitus, niin aina lähtee kypärä päähän. Tänään pistetään kuivapuvutkin päälle. Tältä pohjalta lähdetään jo tänäänkin liikenteeseen, mutta ensin kuitenkin tästä tuttuun tapaan, niin kahvi otin tietysti taas vähän etumatkaa, kun mä oon tämmönen aamuihminen, niin ja tykkäänkin herää aina aamulla ja juomaan rauhassa itekseen kahvia, kattelee vähän joelle ja tollain, semmoinen. Mutta aamupalaksi tänään tylsästi puuroa vaan ja tolleen, ja sitten lähdetään jatkaa matkaa ja näin. Päivä numero 4, koskipäivä niin sanotusti työnimellä. Ensimmäisenä on Leukkuhamara ja sitten vaan kosket siihen, kun pahenee sen jälkeen, sanottiin ohjeissa. Mutta tää on meille tuttua. Perussuoritus ja se riittää. Meikäläisellä hajosi penkki ennen kuin päästiin edes koskeen. Nyt mennään tähän vähän rantaa korjailemaan. Mielisit sä, että sä oot vauhdissa sen syyt? Joo, taas. Eikö hyvä, ettei napsaa tarvitse tuolla koskessa? No joo, se oli just oikea aika.
Mä joskus, kun kuljetin mukana niitä pultteja, mä ostin ne ihan tätä tilannetta varten. Tonto. Ei mitään ongelmaa. Penkki. Niin penkki, joo. Ei tässä mitään. On niin onnettu, tai niinku hyvä asia se, että pultti poikkesi, että jos tässä olisi mennyt joku puu niinku täältä alta. Niin. Et se reikä olisi korkannut, niin, niin silloin olisi joutunut silleen korjaamaan. Ei miellyttävä olla ne paikka. Joo, tosi kyllä. Aika upea paikka. Hieno ilta. Tultiin Aisarin konella nimiseen paikkaan. Nyt katsotaan mitä täällä on. Tässä on selkeä polku. Edes katsoa, onko puita. Puitahan täältä löytyy. Ja myöskin puusee. Kyllä varmaan tänne jäädään.
pastapaketissa ja lue keittoaikaa. Aika hyvä tuli. Ei meinaa valo riittäisi tarkentamiseen. Lienee merkki siitä, että voisi mennä nukkumaankin. Kello on 10 maissa suurin piirtein ja tiistai-iltana. Ja tosi hauska päivä oli koskenlaskua pitkästä aikaa. Ja tuntui, että alkaa vähän kehittyä siinäkin hommassa. Että ei ollut oikeastaan juurikaan mitään ongelmia. Ehkä kaksi kertaa saattoi pikkasen kolahtaa johonkin kiveen, mutta ei sen suurempia ongelmia. Alkaa hallitsee hommaa ja pystyy vähän oikeastikin niin kuin valitsemaan, minne menee. Ja vähän sitä jarruttamistakin, tai oikeastaan aika paljonkin tuntuu, että mä oon niin kuin siinä kehittynyt. Ja tänään oli hauska just testailla, kun oli joki sen verran leveä, niin aika hiljainen se virtaama, niin pystyi sitten oli aikaa kokeilla kaikkia tekniikoita. Ja ihan silleen, vaikka ei ne liittynyt siihen itse tilanteeseenkaan mitenkään, niin meikäläinen jarrutteli siellä ja testailin kaikkea. Niin oli hyödyllinen päivä siinä mielessä, mutta tästä mennään nukkumaan ja huomenna toiseksi viimeinen päivä ja huomenna pisin päivä. Joku semmoinen 30 kilsaa on suunniteltu, että vedetään tuonne Miekkakoskelle seuraavaksi ja viimeiseksi yöksi. Niin pitkä on päivä, mutta ei se mitään. Miehet on rautaa. Hyvää yötä. Nähdään aamupalalla. Huomasin sitten uudella sillä Ted... Katoin sen Ted Baird-videon. Mun mielestä Jimiltä ei ole vielä tullut siihen. Missä kahdesta lapasella? Niin. Katoin sen aika, joo. Ne heti kaksi lapasella. Niin joo. Mitä maailma on menossa? Siis Jimmykin veti. Ja se ei ollut mitenkään sille ironisessa mielessä. Se vaan nyt... siinä, että ne menee sen verran paljon niin kuin itävirtaan vastavirtaan? Huono selitys. Simi kuuluu sauvoa vettä, jos se menee näin. Eli tää tälle puolelle, joo. Tätä on näin näkkää. 18 grammaa kahvia. Mä joskus laitan 19. Niin. Lähti tosiaan liikkeelle ja nyt on joen luonne vähän muuttunut, on tämmöistä enemmän, voisi sanoa, kulttuurimaisemaa ja joki on leveämpi ja tälleen. Tosi siisti fiilis, aurinko paistaa ja aika lämmin verrattuna edellisiin päiviin. Mut joo, keskitytäänpäs melontaan nyt tossa pieni virtanen, johon tuli aika yllättäen.
komeeta maisema tässä kyllä. Mentiin tämmöiseen kapeeseen uomaan, poistuttiin tuolta joelta hetkeksi. Ei hajuukaan, että pääseekö tätä kautta menemään aika matalaa ja tosiaan suhteellisen kapea uoma, mutta ajateltiin, että tää on tämän päivän seikkailu. Viimeinen tauko ennen kuin saavutaan Miekkakoskelle, joka on tän illan tai yön leiripaikka. Ja ollaan melottu tänään kaikista pisin päivä ja pikkuisella reilu 30 kilometriä tulee. Tänään ollaan painettu osittain vastatuulessa ja ollut silleen ehkä raskain päivä tähän mennessä, mutta eipä siinä mitään. Kohta ollaan perilleen, mutta aika hieno paikka. Tässä on tämmönen ihme törmä, missä on mun nähdäkseni noin pääskysen pesiä ja mitä kaikkia tommosia tosi kummallisia koloja siellä ja hieno paikka. Ihan tuollaista brutaalia vastatuulta oli äsken tuuli nosti ihan aaltoja tuossa. Kunnon aaltoja mentiin täällä joen oikeassa reunassa, kuitettiin vähän mennä suojaisemmassa, mutta täytyy sanoa, että alkaa olla ihan poikki. Kohta 30 kilsaa mittarissa ja aika lailla vastatuulessa mentiin. Ja mulla tää kanootin penkki räpsähti, niin mä en uskaltanut istua tässä ollenkaan. Mä oon vetänyt polvilleen koko matkan. Edessä on tommosia samanlaisia tukinuittoon liittyviä tukirakennelmia, mitä oli toissa iltana meidän yöpaikalla. En ole varma, kuvasiks mä niitä silloin viimeksi, niin mä näytän ne nyt, miltä ne näyttää. Tässä on molemmin puoli. Mönkkäri ura tänne ainakin tulee. Oikein melojille tätä ei ole suunniteltu. Tuo rantautuminen oli aika hankala, täytyy sanoa. Mutta täällä on tämmönen samanlainen notskipaikka. Erittäin miellyttävä. Me ollaan tässä. Tuolla on uimaranta. Tuollakin on uimaranta. Täällä on lohia.
taivaallista. 5 tähden poro kärjestys. Oikeasti ihan mahtavaa. Hyvää huomenta kaikille. Se olisi reissun viimeinen aamu edessä ja reissu hienoin sää itse asiassa. Tänään paistaa täydeltä terältä aurinko. Ja muutamia pilviä tuo jossain, mutta muuten on kirkas keli ja suhteellisen lämminkin. Yöllä oli aika kylmä taas. Kävi varmaan pakkasen puolella tai silleen -1, -2 korkeintaan, mutta silleen tosi ihan hyvät kelit ollut meille, niitä pieniä sateita lukuun ottamatta, tai niistä huolimatta, ihan jees meininki. Ja nyt olisi miekkakoski tässä ensimmäisenä, kun syödään rauhassa aamupala ja jopa kakkosaamupala. Meillä on vaan silleen 14 kilsaa tänään melottavaa ja me mietittiin tos eilen, että turha meidän sinne niin kuin saapuu kahdesti etuajassa sinne Savukoskelle sinne majapaikalle, koska siellä ei kuitenkaan sille juurikaan mitään tekemistä, niin me ajattelimme, että hengahdellaan tässä ja syödään kakkosaamiainen ja sitten ehkä kuvataan dronella, kun Jari laskee tuon miekkakosken tässä. Ja tosiaan, se on vähän ikävä juttu se drone-homma, sitä ei pysty oikein silleen, että mä en uskalla mun taidoilla. Ja tiedätte kyllä, jotka kanavaa olette seurannut, niin mulla on vähän noiden dronejen kanssa ollut ongelmia ennenkin. Niin mä vähän tuossa mietin, että uskaltaisinko mä laittaa sen seuraa meitä perässä, meitä molempia tuohon, mutta mitä jos kävisi jotain ja kaatuisi vaikka kanootilla ja sitten se ohjaaja kuitenkin pitää olla siinä käsillä ja kaikkea, niin se on pakko tehdä sitten niin, että Jari laskee minä kuvaa, mutta eipä siinä mitään, saatte nähdä Jarin suorituksen, mutta tämä on vähän sille hölmässä paikassa, kun tähän jouduttiin tulee sille osittain keskelle koskee, tai ei nyt ihan keskelle, mutta tuohon alkupäähän ja sitten jos haluaisi laskea tämän koko kosken tuolta ihan ensimmäisestä niin kuin kielestä lähtien, niin tästä pitää kantaa kanoottia ja kaikkia tavaroita maata pitkin aika paljon, koska tästä ei pääse enää tuonne vastavirtaan aloittamaan. Mutta ei tämä nyt silleen mikään kummonen koske, mutta mä veikkaan, että se näyttää yläilmasta aika hienolta. Mutta kello on todella paljon, eli kohta tulee 9. Me ollaan nukuttu pari tuntia pidempään kuin muina päivinä ja se oli ihan silleen suunniteltu. Ja Jari on ilmeisesti vielä peltassa, mä itse heräsin vasta ja mä lähden tästä ainakin nyt laittaa kahvit, koska se lämmittää ja tälle on vähän semmonen galsa kuitenkin vielä tää aamuni sillä lailla. Kyllä me ollaan hyvissä ruuissa oltu. Ollaan. Liikunta aamusta iltaan paine nousee 5 kiloa sinne. Tulisitko uudestaan tänne joelle?
tosi lepposa, hyvä reissu. Kyllä mä tulisin. Kenelle sä suosittelet? Musta on vähän sellainen niin kuin perheystävällinen kohde suorastaan. Kosket on ainakin meikäläisen taidoille silleen iisejä ja helppoja, että ei huolta. Ja pääosin jotain tällaista rauhallista retkimelontaa. Noin. Suosittelisin nautiskelua. Niin, musta on ihan jännä. On tosiaan oma fiilis. Vaikka ei tässä ole sellaista karua lattia, vaan tää tällainen rehevä Amazonien on. Musta aikaan olisi varmaan hyvää. Niin. Loppusuora häämättää. Kello on 4:30. Tarkoitus olisi tästä mennä majoituspaikan rantaan ja selvittää, saisiko sieltä vielä ruokaa tähän aikaan. Ja, tai miksei saisi, jos nyt ylipäätään saa. Ja mennään saunaan. Ja siitä se lähtee taas. Paluu arkeen. Reissu alkaa ole taputeltu. 6 päivää takana, 120 kilometriä on takana. Haluat Jari summata jotain, millainen? Kun oli tavallaan videolla vieraana, vaikka yhdessä ollaan oltu retkellä. Hieno reissu, nautinnollista retkimelontaa, muutama ihan kiva koski ja lepposaa. Aivan, niin mustakin. Ei siinä mitään. Aika tyhjäksi pistää sanat tämmöisen seikkailun jälkeen, mutta me nähdään seuraavalla videolla ja laitahan kanavatilauksia, jos et ole vielä laittanut tähän mennessä. Moikka!